Tervetuloa. Morjesta. Tervetuloa tähän yleisötilaisuuteen. Ensinnäkin Fervarien säkätelmissä valmentajan puheenvuoro. Minäkään tämän joukkojen manageri. Okei, ole hyvä. No. Minkälainen jäi mielenjohtajuksesta? No, sanotaan, että mehän ei oltu valmiina oikein kuitenkaan niin tähän peliin, mitä niin tämmöinen välieräkamppailu vaatii. Ja, no, kotijoukkue tuli hyvällä sykkeellä heti alusta alkaen ja niin kuin puoliaikakin jo sanoi, että 2-0 oltiin häviöllä. Täällä se on aika paha paikka. Muuttuko peli sun mielestä, kun Radiikki jostain syystä joutui puolustamaan? No en mä ainakaan huomannut sitä juurikaan. Löytyyhän sieltä nyt kavereilta hyviä pelimiehiä täyttämään. Mitä pitää muuttaa huomiseksi? No kyllähän meidän joukkueen asenne pitää niin löytyä ja terävyys kaksinkamppailussa ja uskoa siihen omaan itseensä. Ei nyt näin huonoja ole, mitä tänään näytettiin. No niin, Jalvis. Miltä se tuntui kentällä? No, kyllä minusta tuntui, että me oltiin vähän tosi monessa asiassa oltiin askeleen jäljessä. Monet pienet asiat ja ehkä se asenne on sitten siinä, mikä vaikuttaa, että siellä vaan halusi mun mielestä tänään enempi voittaa. Meidän oma pelaaminen ei lähtenyt oikein käyntiin. Yritettiin keskittyä noihin sieviin. Vähän niin kuin ehkä se fokus oli mun mielestä rikkoa näitä sieviin hyvää hyökkäystä ja sitten se oma peli ei lähtenyt ollenkaan pyörähtämään. Kyllä on paljon parannettavaa huomiseksi, mutta kyllä mä uskon, että... Joo, huomenna on ihan eri peli, kyllä. Aivan varmasti. Me pystytään paljon. Joo. No jos tosiaan kupullisia ei ole Kalajokilaaksosta, niin oliko Jussi ihan väärä huomio, että te tulitte silleen, että teillä oli laski, että 12 kenttäpelaajaa ja kaikkia kierrätitte, niin oliko tarkoitus aluksi tulla kovaa ja ehkä vähän juosta jalat alta näistä siihen niin kapeammalta rinniltä? No ei se nyt täällä onnistu sekään, että kyllähän sieltä joka on tullut kauan tällä lailla ja ovat todella hyvässä iskussa ja hyvässä kunnossa. Tietenkin pyritty tuota omaa pelaajalaajuutta käyttämään niin hyväksi, että kaikki pääsee sen matkaan niin kuin rytmiin. Ja kyllä se täällä niin kuin vaatii, että aika lailla huippu onnistumista niin kuin kaikilta, että tänään sitä ei nähty muuta kuin ihan muutamalta kaverilta, mutta vastapuolelta sitäkin enemmän nousi varmaan yksi kaveri aika lailla hyvin framille, että löytyy muitakin kavereita siellä pelkästään sielin tähtimiin. Kyllä. No mites Jarmo? Tätä on hehkotettu koko kausi, että teillä on niin paljon entisiä sieviläisiä. Kysely sitä, että miltä tuntuu pelata tuttuja kavereita vastaan. Niin nyt kun on kuitenkin runkosarjassa jo pari kertaa koitettu, niin joko siitä on päästy yli? Onko nyt silleen, pystyykö keskittyä enemmän siihen itse peliin? No, kyllä. Oikeastaan koko ajan pystynyt kuitenkin itse peliin keskittyä, mutta... Tietysti tähän tuli sitten tämä pudotuspelisäpinä vielä, niin kyllä on. Ja nämä silti hienoja pelejä on. Kyllä näistä mukavaa pelata. No niin, no entäs Jani? Mitenkäs sitten nyt kotijoukkojen kannalta ensimmäinen pudotuspelivoitto ja sarja vielä edessä? Mitä tuntuu? No hyvältä tuntuu tietysti, kun voitettiin tämä ensimmäinen peli, että tärkeä saa hyvä lähtö tälle sarjalle ja nyt se saatiin. Ja niin kuin kaveri tässä sanoi, niin sarja ei ole missään nimessä ohi, että eli huomenna on ihan erilainen peli sitten Oulussa, mutta nyt kun on saatu hyvä lähtö tähän, niin me voidaan hyvällä itseluottamuksella mennä sinne Ouluun. Että hyvillä mieli. Okei.
Näkisikö sä, että nyt sama kysymys kuin Jussi, että Radiki on viemään pois, niin muuttiko se kotijoukkojen pelaamisessa jotain? Kyllä mä näkisin sillä, että siinä vähäksi aikaa tuli semmoinen pieni hässäkkä, että meidän peli pikkusen katosi siinä vähäksi aikaa ja sitten otettiin se aikalisä siinä välillä ja saatiin ehkä vähän paremmin sitä kuosia sitten taas, että kyllä siinä mun mielestä pieni notkaus tuli, semmoista vähän säpinää ja hässäkkää, että terveydet sai painetta siinä erikoistilanteen mukaan. Mutta sen jälkeen pystyin kokoamaan itsemme ja olen tosi tyytyväinen kaikkiin jätkiin. Koko kauan tiennyt, että esimerkiksi Jaakko tuossa vieressä niin on tosi hyvä futsal-pelaaja ja tänään aivan loistava esitys Jaakolta ja tosi tyytyväinen siitä, että pystyy niin kuin antamaan parhaansa. No niin, miten se Jaakko se hattu temppu puolustusarjassa, mikä tuntuu? Hyvältähän se tuntuu, että tänään sattuu osumaan pallot oikeisiin paikkoihin. Niin Jaakko, onko, sä oot kuitenkin vasta 17, niin onko se erilaista lähteä 17 vuotta pelaamaan, kun oot tottunut pelaamaan päivyyden kanssa isoista tai mitallista esimerkiksi, mutta sä pelaat miesten kanssa, onko se meillä? No tietenkin, varsinkin kauhean alussa, niin aina jännitti vähän enemmän ennen pelejä varmasti, mutta kyllä siihen alkaa tottua. Ei sinä enää vähän se eroja, mutta paljon voi miten. Sun velipoikas samainen peli, että pitää pelata tänään elämässä pelasiksi. Ainakin toiseksi. Ja paras on. Se on jossain siksi. Niitä on niin paljon niitä hyviä, että peli on myös. Joliko vielä teistä kysyttävää? Ei, kai sinä sen kummempia. No, kiitoksia. Kiitoksia ja huomenna. Kiitos.